changed and we grew, and we fell out of touch as time goes by. Still I'm holding on to, I know that it's time for me to let you go. I know that it's time for us to part, though it breaks my heart. Baby, it's time for me to face the truth and say, hyvä. Haluatko sen sun koriin vai laitetaanko äitin koriin? Mun kori. No. Äiti ei kai pitää ottaa sun kori. Tästäkin oli madon reikä. Tää on hyvä omena. Täällä oli kans hyvä. Tässä on hyvä omena. Joo, tuossa koriin. Hyvä. Tässä jotkut on ihan hyviä. Vähän vaan ruohoa niissä. Meidän pitää sit vaan kunnolla pestä ne. Joo. Mä en nääkä. Niin. Paljon sulla on omenoita? Oi, sulla on noin paljon. Mulla on vasta näin vähän. Mä luulen, meidän pitää mennä tuonne korkeille vielä keräämään. Ai tonne korkeille. Ai voinko mä mennä tuonne korkeille? Mä luulen, että äiti kiipeä sinne ihan korkeille. Ai, mutta sä pelkaat. Ei, minä olen aika rohkea. Ai, teikö tästä mato? Siinä oli apua, siinä tuli amppari. Ampparit tykkää omenoista. Nam nam nam. Nam nam nam. Hei, meidän piti tehdä piirakkaa. Mulla oli yksi asia, mistä mä mietin eka, että haluuks mä edes kommentoida siihen mitenkään. Mutta tossa oli, yksi kirjoitti kommentin, että hän on huomannut mun videoista, että Huuko, eli tää silmälasipäinen poika, että hän jää vähemmälle huomiolle. Että hän on saanut semmosen käsityksen näiden mun videoiden perusteella. Ja normaalisti mä en edes välttämättä niin kuin noihin reagoi mitenkään. Mut sit mulla tuli semmonen, niin kuin, että ehkä mä haluan avata sitä vähän, että minkä takia hänelle on voinut tulla semmoinen tunne. En ottanut sitä mitenkään negatiivisesti, että en mä tiedä, että joku voi ajatella ehkä niin, että tää on tää video, mitä mä, tai kun mä kuvaan näitä videoita, että se on se koko totuus, koko mun elämä, mutta sehän ei ole, se ei pidä paikkansa. Meillä on paljon näiden videoiden ulkopuolella ja esimerkiksi Huuko on teiniän kynnyksellä, hän on 12-vuotias ja ei enää niin paljon halua olla itse mukana mun videoissa, että välillä tulee ihan mielellään mukaan, mutta ei samalla lailla halua. Ja ehkä niin kuin sanonutkin, että ei halua välttämättä, että äiti niin halaa ja pussaa videoissa, koska se on vähän jo sen verran iso poika, että hän voi kokea sen vähän jopa. Ei se haittaa, tuo varusetti tänne. Niin, että voi kokea sen vähän jopa noloksi. Mä niin kuin mielelläni kuvaisin kaikkia perheenjäseniä ja kertoisin kaikesta kaiken ihan avoimesti, mut kun näin jo, mun pitää kunnioittaa myös muita ihmisiä, että vaikka mä teen videoita, niin mä en voi vaatia sitä muilta, että he haluaa olla täysin avoimia ja haluaa olla aina mukana ja että kerrotaan kaikki asiat, mä en voi mitään toisten päätöksille. Et meillä on esimerkiksi Denniksen tytär,
joka on 15-vuotias, ei asu meillä, mutta on ollut aina niin kuin ihan päiväkotiästä osa meidän elämää ja mulle tosi tosi rakas, mutta se ei ollut mun päätettävissä, hän ei ole koskaan ollut, silloin mä kirjoitin alkuun pelkkää blogia, hän ei ollut niissä missään mukana ja ei ole ollut tässäkään niin kuin osallisena. Ihan välillä se on niin hankalaa, kun haluaisi vaan, että mä voisin kertoa kaiken avoimesti ja kaikesta, kuvata kaiken, mitä mä haluan, mutta kun se ei ole mun päätettävissä, että mä joudun vähän miettimään, että mitä mä... Oi, niin. Et mä en nyt ole ottanut tätä mitenkään pahalla, mutta mä haluan vähän selittää sitä, että näitä pieniähän Venla antaa mun ihan kuvata vielä ja halata ja pussata ihan niin kuin normaalistikin. Ja mä rakastan mun kaikkia lapsia ihan yhtä paljon. Ihan niin kuin tätä Tenniksenkin tytärtä, se on kaikki on mulle ihan yhtä rakkaita. Ja mä halan ja pussaan niitä, mutta tietenkin tuommoista teinikästäkin niin kuin ehkä pussaa vähän vähemmän ja sillä lailla, että sitä osoittaa sitä rakkautta vähän eri tavalla. Että kyllähän pääsee, Hugokin pääsee vielä syliin ja kainaloon ja kaivaa toki siihen itse. Mutta jossain vaiheessa, kun lapsi kasvaa isommaksi, niin sitä eri lailla kuin tämmöisiä 3-vuotiaita niin kun rutistelee ja halaa ja pussaa, niin sitten kun ne on 20-vuotiaita, niin sitä osoittaa sitä rakkautta ehkä varmaan vähän eri tavalla. Paitsi että mä kyllä tuun varmaan aina pussaamaan teitä ja halimaan. Rosetti. No niin, rosetti, mä laitan sen sulle. Mutta on asioita, paljon asioita, mitä mä haluaisin jakaa mun elämästä ja mitä taas sitten mä en pysty kaikkea niin kun ihan niin paljon kuvaamaan ja kertomaan, koska siinä on muita ihmisiä. Et Dennis antaa mun aina tosi avoimesti ja häntä ei haittaa, että mä kuvaan ja hän on aina ihan avoimesti mielellään mukana ja saan kertoa hänen asioistaan ja tommosista, mutta kaikista mä en voi päättää ja mä haluan niin, että mun lapset kokee tämän myös, niin kun, että kun mä äiti tekee näitä videoita, että se ei ole koskaan niille tukalaa, että niille ei tule yhtään siitä paha mieli tai että niitä myöhemmin kaduttaisi. Mä en koskaan laita mitään semmoista, mitä he ei halua. Siitä mä oon aikaisemminkin kertonut, mutta teen nyt sen vielä selväksi kerran. Ja mulla on aina ollut tosi ihania katsoja täällä. Mä tiedän, että oikeasti kaikki teistä ymmärtää sen, että on mulla muutakin elämää tämän videoiden ulkopuolella. Mitä niin kun, että jos joku luulee, että jos ei videolla näy, että mä en vaikka pussaa tai Dennistä esimerkiksi, niin kyllä mä saatan tehdä sen videoiden ulkopuolella. Tai jos mä en peseydy videolla, niin mä saatan peseytyä myös videoiden ulkopuolella. Mä luulen, että suurin osa teistä sen oikeasti ymmärtää, varmaan kaikki sen ymmärtää siellä, mutta sen voi joskus olla vaikea ehkä sitten ajatella sitä, että kaikki mikä näkyy videolla, niin ei ehkä ole se koko totuus. Ja te olette olleet, mä oon sanonut aina niin ihania kommentteja, niin positiivista, teillä on siellä ihania ihmisiä. Te olette tuonut mulle niin paljon elämään hyvää kaikilla teidän kommenteilla ja viesteillä ja kaikilla, että mä oon tosi iloinen ja onnekas, että mulla on sellaisia katsojia siellä kuin mitä mulla on. Eli kiitos teille. Teidän takia mä näitä videoita jaksankin tehdä ja haluan tehdä. Ilman teitä tää olisi aika tylsää ja turhauttavaa. Mä kävin iltakävelyllä Denniksen ja Vennan kanssa ja sit mä ihan sattumalta kävelin sinne metsään ylös ja sieltä löytyi kantareille ja jotkut on tosi, tosi isoja. Siis. Mutta saadaan nyt iltapalaksi. Mä ajattelin tehdä vähän jotain kantarellipekonikastiketta ja keittää muutaman perunan. Ja sit mä ajattelin, voisin laittaa teille tämän videon ja huomenna voisin jatkaa kuvaamista suoraan aamusta. Niin, hyvää yötä ja nähdään taas seuraavassa videossa.